Rattoraille. Siin tulevat jopa poliitseinikot ja turvumat. Herranen kuulutusta siin tulevat teatselkaan. Rattorin toimivat syöminen sen jonnelle. Minkä kestona tänään se võihtu se võihtu. Kasson keekiselle 12 ikmeneestä liiterupis tänään. Toivon! Iltattavalta mängittäkse 12 ikmeneestä kuplis kupi vinisys välillä tänään se etappi võihtu. Mikkelä Räime, Kaavre Lepi, Kalo Jaakin, Marko Ainselu, Jaan Kirsipu, Martte Ojavi, Erkki Mütsep, Siim Jalakas, Jaanekka Tom. Gori Kardei, Peter Bruus, korkeassa mängus paraika, näette, paar sata metrit jää Petrin sinne seittää ja rattorilla lähenemät ja rattama sydämessä. Ja Antti ja Vettä tänään se, että Antti oikun, ja että Antti leikkää on Alo Jaakin perässäni tiimissä. Ja seitsemä yle finisiona suurissa Kardei, kolmantena yle finisiona Jaanekka Tumak. Niin, Alo Jaakin, sellaista maiku alkuun, mutta väga väärtysikku.